4. toukokuuta helsinkiläisestä taloyhtiöstä katosi isoveitsi, teippirulla, vellikulo ja kynttilän jalat. Miten esineet liittyvät toisiinsa? Totuus tulee järkyttämään sinua. Jos totuus selviää koskaan. Lauri! Mitä siellä tapahtuu? Mä pesen nopea kädet. Mä olin kakalla. Käsi pitäisi pestä 20 sekuntia. Jep, niin pitääkin. Mitä sulla oli? Luit sä ton lapun käytävässä? Kerhohuoneelta on kadonnut tavaraa. True crime. Mä ymmärrän, että sä tykkäät katsoa noita sun murha-tiktokkeja, mut se, että tavarat katoaa, se ei kyllä meinaa mitään. Niin. Voisiko se olla murha? Häh? Very true crime. Se ei ole murhaa. Meidän pitää etsiä ne tavarat. Me ei meillä ole tarpeeksi aikaa. Miten niin ei ole aikaa? Eihän meillä ollut muita suunnitelmia kuin vaan olla himas tänään. No just. Onhan meillä aikaa. No niin just. Älä oo outo. Mä käyn vessassa, mennään sinne. Siinä ei kannata mennä. No mennään sitten. Bella nyt. Mistä aloitetaan? Ei meidän pitäisi urkkia muiden tavaroita. Sitä paitsi. Kenen se muka voisi olla? Hei, ihan perusjuttuja. Kaikki on epäiltyjä. Miikka, ootko kuullut mitään niistä kerhohuoneelta kadonneista tavaroista? Ei, mä en välitä materiasta. Miikka, 4. kerros. Syitä epäillä. Epärehellinen. Ei oikeasti lue kirjoja. Alibi. Ei ehtis varastella mitään, koska on kaiken ajan käytävillä toivoen, että muut näkee, kun se lukee kirjoja. Onko Holopainen kuullut niistä tavaroista? Siis Holopainen on ollut Kanarialla lomalla jo viikon. Siis Holopaisella on tässä yhdessä kuvassa meidän kerhohuoneen vellikulho kädessä. Miksi Holopaisella on kulha? Eikö Kanaria ollut tarpeeksi kulhaa? Siis mä en nyt ymmärrä. Holopainen on ollut Kanarialla jo yli viikon, mutta tää kulho varastettiin rikospaikalta vasta tällä viikolla.